No niin, hei, mahtava Minna, sä oot spontaani ihminen, kun sä suostuit tälleen niin kuin hirveän nopealla aikataululla tähän videohommaan. Ja siis me ollaan vuosia vanhoja tuttuja ystäviä, mutta sulla on myös tämmöinen tausta opettajan kouluttajana, opettajana itse asiassa. Mä oon oppinut sut tuntea ekaa kertaa. Itse asiassa sä oot oppinut mut tuntemaan opettaja-opiskelijana. Näin muuten on. Joo. Joo. Siitä, eli sä teet nyt näitä nepsyvalmennuksia ja... Mm. Ja sitten mä teen perhepsykoterapiaa Joo. vielä koulutuksessa, mutta kuitenkin sen parissa työskentelen. Mutta sitten opettajille aika paljon on pitänyt koulutuksia. Joo. Toisaalta näistä nepsy-asioista, mutta toisaalta nyt tästä tuen uudistuksesta. Joo. Ja siis mehän ollaan nyt tässä tämän niin kuin, työyhteisön johtajien koulutuksen äärellä ja tavallaan mietitään sitä, että miten rehtori ja koulun johto voisi kouluttautua niihin tavallaan haasteisiin tai jotenkin kohtaamaan niitä haasteita, mitä koulussa tällä hetkellä on. Mm-hmm. Ja niin puhuttiin sun kanssa, että mä itse niin kun olen kouluttanut rehtoreita ja jutellut niiden kanssa, niin mä oon huomannut, että hirveän usein kun rehtorille tullaan niin kuin jonkun asian takia, niin ne asiat on aikamoisia vyyhtejä. Et tavallaan niin kuin, että helpommat asiat hoituu siellä koulun jotenkin kerroksissa ja opettajat hoitaa paljon asioita ja niin suoraan vanhempien kanssa, mikä heidän tehtävänsä tietysti kuuluukin ja oppilaiden kanssa myös. Mutta sitten välillä tulee niitä tilanteita, jolloin menee sormi suuhun ja pitääkin käydä rehtoria jututtamassa. Mm. Ja nämä on sitä aika monisyisiä nämä ongelmat. On, ja ne usein sisältää jonkun niin kuin kolmannen osapuolen. Et opettaja menee sen ongelman kanssa rehtorin puheille, ja se ongelma on syntynyt ikään kuin joko oppilaan kanssa tai oppilaan huoltajan vanhemman kanssa tai sitten vaikka kollegan kanssa. Joo, niin just. Joo, se on muuten ihan totta, että se on usein niin, että joskus sitten tämä, joka tulee niistä kertomaan, niin hän kokee ehkä olevansa itse jonkunlainen viestin tuoja ja haluaa, että rehtori jotenkin selvittäisi sen asian. Joo. Joo, ihan totta. Ja mä itse ajattelen sitä, että kun tämä Gordonin toimiva työyhteisökoulutusmalli, niin sehän perustuu niin kuin siihen käyttäytymisen ikkunaan, jonka ajatuksena on just tavallaan se, että niin kuin jotenkin tullaan hyvin niin kuin tuntemaan se, että kuka on tässä nyt niin kuin ensisijaisesti se, joka on avun tarpeessa ja kenellä se ongelma varsinaisesti on. Ja sitten tavallaan lähdetään niin kuin etsiin sitä ratkaisua ja etsiin sitä oikeaa työkalua, jolla siihen tullaan takaisin. Ja sä sanoit kanssa, että jotenkin toit sitä asiaa just esiin, että usein se ongelma on niin kuin paljolti se, että opettaja saattaa, tai rehtori saattaa olla aika silleen jotenkin niin kuin vähän semmoisella epämääräisessä tilassa jotenkin, että miten lähtee liikkeelle. Joo, kun mä ajattelen, että toihan on semmoinen tilanne, jossa rehtori on tekemisissä usein vähän jotenkin jo tunnepitoisen asian kanssa. Että se henkilö, joka tulee rehtorin puheelle, niin saattaa olla hyvinkin ärtynyt tai turhautunut tai neuvoton, että miten tässä nyt edetään. Joo. Ja mä ajattelen, että sellaisen henkilön kanssa niin sitä joutuu ehkä vähän ajattelemaan, että mä oon tässä niin kuin jollain lailla heikoilla jäillä. Se on, joo. Ja kyllähän se niin kuin aika paljon rassaa rehtoreita. Siis itse ajattelen niin kuin ainakin sitä, että ensinnäkin töitä on ihan hirveästi ja sitten kun tulee tällainen, sä et oikein voi jättää niin kuin sitä ihmistä silleen, että ei kuule paljon kiinnosta, että on otettava niin kuin vastaan. Mutta sitten se kysymys just, että mitä mä niin kuin voin tehdä? Niin, ja onko se ylipäätään rehtorin ratkaistavissa? Niin. Ja sitten mä jäin miettimään sitä niin kuuntelun merkitystä, että kun se ärtynyt tai turhautunut ihminen tulee tilittämään sitä jotakin ongelmaa,
niin miten tärkeää olisi kuunnella ja Joo. kuunnella kauhean tarkasti. Ja sitten mä mietin sitä, että kuuntelukin on taitolaji. Että millä lailla tuottaa sille toiselle sellainen fiilis, että mä oon todella kuultu. Joo. Me voitaisiin tuohon kuunteluun palata hetken kuluttua uudelleen, koska mä ajattelen sitä, että jos pysytään tavallaan siinä käyttäytymisen ikkunan mallissa, niin just tavallaan siinähän on just se pointti, että mulle nousee kans tunnekuohu, jos mä oon niin kuin se rehtori, niin mullekin nousee tunnekuohu helposti siitä, kun joku kertoo jonkun asian, vaikka mulla ei olisi siihen mitään niin kuin mahdollisuutta vaikuttaa. Sanotaan, että joku tulisi vaikka kertomaan vaikka luokalla olevasta lapsesta, jota kaltoin kohdellaan, tai jotain sellaista esimerkiksi, niin kyllä se niin kuin mussa tuntuisi. Ja kuitenkin, niin mitä mä voin tehdä? Niinpä. En mä voi sitä tilannetta muuttaa, mutta just se, että sä sanoit, että se kuuntelu silloin on niin kuin se päämäärä, mutta että tavallaan mä ajattelen sitä, että monta kertaa mä joudun niin kuin hirveän stressaavaan tilanteeseen siitä, että mä en yksinkertaisesti tiedä, mitä mä sellaisessa tilanteessa teen, kun sähän sanoit just, että se ei ole meidän käsissä monet asiat, mitä me kuullaan. Niinpä. Tai sitten se voi yksinkertaisimmillaan olla, että opettaja kertoo jostain oppilaasta, joka ei millään pysy hiljaa hetkeäkään. Opettaja on hirveän turhautunut siihen, mutta rehtorin vaikutuksen mahdollisuudet siihen on älyttömän pienet. Joo, ennen tuotiin aina rehtorin kansliaan. Joo, oot sä ollut muuten? Rehtorin kansliassa? Niin. Mä joskus ollut. Niin, opettajana, mutta et tietenkään oppilaana. Okei. No, mutta siis käyttäytymisen ikkunan avulla pystyy jäsentämään tätä vyyhtiä. Että tavallaan kenen ongelmasta on kysymys ja tavallaan just se, että niinku pitää myöskin niinku etäällä. Et mä ajattelen itse sitä, että kyllä meidän niinku työssä, tällaisessa vaativassa työssä niinku tarvitaan aika paljon niitä itsesäätelytaitoja. Mä ajattelen, että tällaisen käyttäytymisen ikkunan ymmärtäminen niin kuin voi auttaa mun mielestä niin kuin siinäkin, että miten mä hallitsen sitä stressiä. Muuten mä rupean kantamaan kaikkien ongelmia. Joo, mä ajattelen, että lisäisin tuohon vielä, että tarvitaan niitä itsesäätelytaitoja, mutta sitten toisaalta myöskin mentalisaatiotaitoja. Sitä, että miten mä osaan asettua sen toisen ihmisen asemaan. Niinpä. Ja miten mä näen sen tilanteen hänen silmin. Just. Siitä huolimatta, että mä en pysty ratkaisemaan sitä ongelmaa hänen puolestaan. Joo. Mutta käyttäytymisen ikkunassa pystyy tavallaan niin kuin löytää sen, että missä järjestyksessä mitäkin tehdään. Tämä. Joo. Mielenkiintoista. Kiitos. Ole hyvä.